Niitä voisi ottaa aina jokaisesta jonosta. Ensimmäinen menisi tuonne Tarjan mukaan. Jokaisesta jonosta ensimmäinen nyt semmoinen tehty. No niin, me ollaan viettämässä täällä 4H-metsäpäivää. Eli päivän tarkoituksena on tutustuttaa koululaiset tähän metsän kehitysvaiheisiin ja erityisesti tähän puun istuttamiseen. Tätä päivää on yhdessä tukemassa Panasonic ja Suomen metsäsäätiö. Ja päivän aikana nämä lapset istuttaa puun taimia ja harjoittelee sitä ja käyvät erikseen myöskin tuolla luontopolulla, jossa he tutustuvat esimerkiksi puun pituuteen, puun ikään ja luonnon monimuotoisuuteen. Tässä paikalla, missä me nyt ollaan, tässä on ollut sellainen iso mettä, joka on hakattu. Ja Suomessa on metsälaki sellainen, että silloin kun hakataan isot puut pois, niin sitten sinne pitää saada uudet puut kasvamaan. Ja sitten sen pohjan mukaan, että onko se pohja rehevää vai karua, niin valitaan, että istutetaanko sinne vai kylvetäänkö vai ihan sitten luontaisesti ne uudet taimet. Tämä on tämmöinen rehevä pohja, missä on hyvä kasvu. Ja tänne on nyt sitten valittu, että istutetaan kuusen taimia. Ja ne on tällä kertaa niin tommosia kaksivuotisia kuusen taimia. Elikkä tästä koivusta sahataan semmoinen reilu 1,5 senttimetrin tämmöinen palikka. Siihen sitten tuolla porataan reikä ja sitten meillä on tämmöistä hyvän tuoksusta tervanarua. Voit vaikka haistaa tosta, eikö se ole ihanat aromit? Laitetaan siitä, kun ollaan porattu reikä, niin noin 10 senttiä tätä tervalankaa tosta reiästä läpi. Ja siihen vielä sitten tämmöinen avainrenksula kiinni ja solmut perään, niin siitä saa tämmöisen kivan pienen avaimen perään. Voi laittaa vaikka kesämökin avaimen siihen tai mitä haluaa. Tämä tuoksuu aika mukavasti, nimittäin tämä terva. Tervanaru tässä sitten. Eli tässä rastilla teidän täytyy arvioida matka tästä tieltä tuonne ensimmäisen ison männylistutusalueella. Mitä te arvioisitte? Mikä se näyttää? Oot. Mä katson, mitä vaihtoehtoisi. On se. Mikä toi? Toinen. Toinen. Onko se joku orava? Onko se liito-orava? Joo, onko se varmaan liito-orava? Ei se ole. Onko se muita vaihtoehtoja? Tuossa on toinen pelkkä orava. Kyllä toi liito-orava. Korava. Sitten otatte siitä kiinni siitä kohtaa, mihin teidän käsiltä. Sitten teidän pitää kääntää se pystyyn ja katsoa sitä puuta kohti näin. Ja peruuttaa niin kauan, että se keppi on sen puun pituinen. Sitten voitte koittaa. Sitten siitä, mihin te jäätte, niin pitää katsoa, kuinka metri on siellä puuhun. Mutta se on toi puu tuohon. Puun iän arvioiminen tehtävänä. Ilmeisesti joku tietää, millä saataisiin laskettua puun ikä. Jos se on kaadettu, niin näistä vuosirenkaista, mitä tässä näkyy, että se tekee joka vuosi yhden tuommoisen renkaan. Mutta mänty tekee yhden toisenkin asian joka vuosi, eli kasvattaa oksat. Niin tästäkin puusta, mikä on pystyssä, saa laskettua iän niin, että laskee oksat. Täältä alkupäästä ei oikein näy oksan paikkoja, mutta tässä näkyy yksi. Se on tähän mennessä se on noin 5-vuotias.